pistetään vois. Aika bueno ois. Moni pikselit tossa. Tässä on 5 megapiksel. Mut tossa on aika helvetin sun näyttö tossa. Joo. Tulee tollaset 16:9 kamaa tossa. Niin tulee. Jos mä pistin sitä nettiikin, niin YouTubeen, niin se... Niin. Ainakin tota TVn standardin resoluutio näyttää vielä ihan hyvää. Niin. Kato, sieltä tulee joku Skoda ihan vittu kiitettävää vittu. No tää on kyllä niin routa syömä, että... 120 vittu. Tää on jo tullut vittu. Kamera. Oliko peräti joku ees? Ui jumalauta vittu. Pakko hyvää.